Hei vaan kaikille! Se on Ritari täällä. Tässä nykymaailmassa miehellä on hirveän vaikea löytää tyttöystävää, koska miehen pitää olla maskuliininen ja hyvännäköinen ja kiva, että saa tyttöystävän. Joten minä olen tähän ratkaisun löytänyt ihan jokaiselle. Eli minä tiedän, miten sinä voit tehdä tyttöystävän itsellesi. Aloitetaan. Tyttöystävän tekoon sinä tarvitset 2 banaania. Minä valitsin näitä Chiquita-banaaneja, koska tässä valmiiksi jo näkyy, että siinä on tuommoinen hyvännäköinen espanjalaiskaunotar siinä kyljessä. Tässä vaiheessa teitä varmaan kummastuttaa, että miten banaanista nyt tyttöystävän voi tehdä. No annas kun minä kerron. Ihmisellä ja banaanilla on 50% samaa DNAta. Kyllä. Tämä varmaan ei vielä hirveästi tätä ihmetyttänyt, mutta sitten taas ihmisellä ja ampiaisella on vain 44% samaa DNAta. Kun meillä on 50% samaa DNAta banaanin kanssa, niin sitten me otetaankin 2 banaania. Minä otin tähän vielä lautasen, että ei sotketa, koska tytöithän välillä on vähän sottasia, mutta ei nyt tässä vaiheessa vielä ruveta sotkemaan. Siinä meillä on nyt lautanen. Nyt avataan banaanit tästä näin. Varokaa, ettei me yhtään lähde tätä banaania pois, koska kuitenkin tässä on tasan 50%. Jos pieni palanen lähtisi näin poissa, niin sitten siinä saattaisi olla enää vaan 48%. Niin laitetaan ne banaanit tuohon lautaselle. Noin. Siinähän alkaa olla jo vähän naisellisia muotoja. Sitten ihan muussataan. Noin. Ja aletaan muovailemaan siitä semmoista ihmisen näköistä. Tässä vaiheessa vielä ihmisen näköistä tyyppiä. Joo, noin. Ja vähän käsiä. Tässä voi nyt ihan sitten käyttää mielikuvitusta, että minkä näköisen tahtoo. Niin. Noin. Siinä on vähän isot tissit on joo ja naama on vähän tuommoinen kurttunen, mutta noin. Kyllä on nyt hyvä ja vielä laitetaan vähän hametta noin. Sehän alkaa näyttää jo siinä pikkuhiljaa ihan naiselta. Tärkeä on nyt tehdä tästä semmonen ihan aidon näköinen, niin ettei tuu semmonen tilanne, ettei kehtää vanhemmille tuon näytille tätä, niin tuota laitetaan sille tuosta silmät. On vähän kierrot silmät ja suu sitten vielä noin. No niin, siinä on aika kaunis. Ja tärkein on tietenkin laittaa pari reikää tuonne. Ihan nyt vaan kun naisella löytyy muutama reikä tuolta. On hyvä laittaa 2, koska muuten se saattaa jäädä vähän siihen puolitiehen. Ja sitten, siinähän se nyt ois. Siinä on nyt 100% samaa DNAta, mitä ihmisen kanssa on vielä naisen näköinen. Siinä se nyt ois. Siinä on 100% ihminen, minun uusi tyttöystävä. Eli näinkin yksinkertaisella tavalla pystyy itselle tehdä tyttöystävän. Tämä tyttöystävä on hirveän hyvä, hyvänmakuinen, kiva, hyvä kuuntelee, ei mäkätä, ei huuda. Eli tässä on 100% ihminen, tyttöystävän ihminen. Tätä ihan samaa kikkaa pystyy naisetkin toisaalta käyttämään, mutta naisilla on helpompi löytää poikaystävä. Lähdetäänkö katsomaan leffaa? Hiljaisuus on myöntämisen merkki. Älyttömän suostuvainen emäntä. Juu, kiitos. Kiitos kun katsoit videon. Ja niin. Ja sit. Joo. Ja sitten jos tämä tyttöystävä alkaa käydä vähän, se voi syödä. On herkutinen tyttöystävä. Oho. Taisin silmän vahingossa syödä. Kiitos!